Moikka vaan! Moi kaikille! Mä oon Krisu11 ja te varmaan tiedätte sen jo. Mä muuten kuvaisin Sims-esittelyvideon, mutta siis te varmaan tiedätte, että mulla lagaa aika pahasti toi peli, vaikka mulla on hyvä kone. No en mä nyt osaa sanoa, mutta mulla on kuitenkin hyvä kone. Ei siinä mitään. Voitte katsoa speksit. Tällä videolla me tierallistetaan kaikki Sims-lisäosat. Ja tässä on nyt se huomioon otettava asia, eli tämä teinivuodet lisäosa tuli, tai mä sain sen eilen. Ja mä en nyt vielä oikein osaa arvioida sitä, mutta arvioin sen sitten nyt silleen miten. Niin kuin mä tällä hetkellä mun oman pelikokemuksen mukaan, mikä tällä hetkellä on. Ja älkää välittäkö, jos tuolla kuuluu vaikka kauheaa naksuntaa tai kauheaa huminaa, koska tuolla ulkona on aivan järisyttävän kova tuuli. Joo. Ja mä en nyt tuu kuvan pelivideoita vielä pitkään aikaan, et ongelma yritän korjaa. Okei, eka peruspeli. Peruspeli on koko Sims. Niinku silleen, että siis tää on periaatteessa Sims 4 peli. Eli se on pakko laittaa tonne tieralistaan, koska tää on koko peli. Tää on koko peli. Eli mä rateen Sims 4:n hyväksi peliksi. Okei, okay. Lumisten vuorten maa. Sinne tulee tosi kiva maailma ja tosi kivoja tavaroita, mutta mä en oo itse pelannut sitä aivan hirveästi. Mihin mun mainokset hävisi? Okei, ehkä kun mä kuvaan, niin sieltä vähän hävii mainokset. Mut ite en oo niinku pelannut tätä, mut mitä on kattonut, kun ihmiset pelaa tätä. Ja silleen, niin tämä on aika hyvä lisäosa. Et kyllä mä varmaan tuun mun pitkässä sukupuussa, minkä mä aloitan, niin pelaamaan Lumisten nuorten maata jossakin kohtaa. Eli se on mahtavaa. Mä oon tosi huono, koska kaikki lisäosat on niinku mahtavia tavallaan ja niin edelleen. Gottake Living, suomeksi maalaiselämään. Tää menee tänne. Ihan sama, mitä sanotte, mutta tää on parhaita lisäosia, koska siis niinku whatever. Se vaan on paras lisäosa ja niin edelleen. Mut kuitenkin. Seuraava. Oliko tää ulkoilmakamaa? Tää on ulkoilmakamaa. Mä pelasin tätä pienempänä tosi paljon. Et kun mä aloitin Simsin, niin mä kävin aika paljon mökillä ja silloin se oli... Tää menee ihan ok, koska mä en käytä tätä enää. Mä oon pelannut sen NS läpi. Niin miten se voi pelaa läpi? Okei. Okay. Seuraavaksi. Spa day. Ja suomeksi kylpyläpäivä, koska se oli kylpyläpäivää. Joo. Tässä on tosi kivoja niin kylpylätavaroita. Jos mä oikein muistan, tässä oli Poreamme. Jos mä nyt oikein muistan, että mä käytän aika usein niinku sitä seinämää jossakin julkisissa rakennuksissa tai jotain. Ja tätäkin mä pienenä vähän taisin pelata, en oikein muista. Joo. Eli tämä on sekin on ihan ok. Hei, mitä muuta tätä? Se on vaan ihan ok, mut ei paras. Joo. Mä oon tosi huono rateamaan näitä, koska kaikki on hyviä. Seuraavaksi ulkoilmakamaa. Ei, ku... Mikä tää on? No kuitenkin se ravintola lisäys. Tähän vielä varmistaa. Mulla on siis tässä Sims auki. Mikä se on? Gamepackit. Ulos syömään. Ulos syömään. Okei, se on ulos syömään. Mä aika harvoin teen ravintolaa, mutta kyllä se niinku on sellainen ihan okei lisäri, että no, se on hauska, että sekin menee ihan ok.
vampyyrit. Tää oli ehkä vähän sellainen Simsin hoppua tekastu lisäosa. Että joo, vampyyrit Simsis, niin se on ihan okei. Mut itse en oo pelannut silleen vampyyrilisäriä. Ja ok, mut ei kuitenkaan paras. Ja joo. Se on vähän niinku silleen, että vampyyrit lisäosan tavarat on jotenkin, ne on vampyyrimäisiä. Ja kyllä siinä on onnistuttu, mutta se maailma ja niin edelleen, ne talot on hyvin synkkiä. Et siinä ei ole mitään, niin kuin, että vaikka heitetään nyt esimerkillä täältä tämä ihmissusilisäri. Niin siihen maailmaan on kuitenkin panostettu, että siis vampyyrit juttuun ei ole panostettu oikein. Mutta se oli kuitenkin ensimmäisiä lisäreitä, mitä Simsiin tuli, niin ihan ymmärrettävää, mutta kuitenkin. Okei, vanhemmuus. Mä käytin tätä tosi paljon pienenä. Joka talossa oli jotain vanhemmuuslisärin tavaraa. Ja niin, mutta mä en ole käyttänyt sitä pitkään aikaan. Et on niitä ominaisuuksia, mitä perheessä on vanhemmuuslisäristä. Et kun mä pelaan Simsissä, niin se kuitenkin on, että jos mulla ei olisi vanhemmuuslisäriä, niin mun simitteit olisi niin eläväisiä, joten te varmaan yllätytte, mut jos en omistaisi, niin en pärjäisi tavallaan. Selvadorada. Viidakossa taisi olla. Oliko viidakossa tämä gamepacki? Oliko se viidakossa sen nimi? Mä katon. Mulla on sitä Sims, kun mä en pelaa Sims siitä jälkeen viidakossa. Joo, viidakossa. Viidakossa. Se on Selvadorada lisäosaan ja silleen, että aivan mahtavaa. Mä oon pelannut tän tarinan monta kertaa läpi pienenä ja muistaakseni viime kesänä pelasin viimeksi läpi ja se on ensimmäisiin tai silleen niinku 2018 lisäreihin aika hyvä. Ai milloin se oli 2017, mä en muista. Strangerville. Mikäs tän nimi oli? Oliks tää Strangerville? Joo, se on vaan Strangerville ja mä en tiedä, mitä se kuuluu lausua Strangerville. Joo. Aivan mahtava tarinan kulku taas. Ja itse olen pelannut sen pari kertaa ihan läpi. Nimittäin se on hauskaa. Mä ootin tätä lisäosaa silloin, kun tää tuli 2018 ja no, mahtava. Seuraavaksi Padu. Mikäs tää olikaan? Oliks tää joku tähtien sota? Star Wars matka Batulle. Itse en oo pelannut tätä läpi. Et se oli ehkä vähän outo, että Simsiin tulee jotain sellaista, mut joo, on siinä jotain tavaroita, mitä mä käytän, mut ei oikein ihan mun juttu. Duunipäivää. Mun Sim on varma sit, mun joku Sim on töissä duunipäivää, lisäs on duunissa. Ja oon tehnyt pari kauppaakin. Se on ihan okei. Kuitenkin aika harvoin käytän sitä, mut se on ihan okei. Noituuksia. Itse en oikein oo pelannut noituuksia, mut kivoja tavaroita ja niin edelleen, joten ihan ok sekin. Tämä unelmakoti. Kirjaimellisesti unelman lisäri. Mahtava. Tosi kiva tavaroita ja niinku ylipäätänsä se on tosi tämmönen kiva, että mähän tykkään sisustaa, niin kiva, kun siinä on sisustaja ura, niin mä pystyn sisustamaan ja sisustan oman talonkin, niin se näyttää aivan sikahienolta. Joka päivä, kun mä pelaan Simsiä, niin tulee käytetty. Klassista luksuskamaa. Onko? Hyvä, kun mä en itekään muista. Ei kaikkea kato voi muistaa. Se on ylelliset bileet. Ylelliset bileet on tullut käytetty laivarakennuksissa, mutta se on Simsin ensimmäinen stuffback. Niinku vähän outo. Niinku tavarat on vähän semmosia nää. En oikein tykkää. Mut kyllä sitä välillä tulee käytetty, että on siinä jotain, mitä käyttää Pore Altaat Simsissä, eli lisäosan nimi on
täydellinen terassi. Tulee käytetty kyllä paljuissa porealtaissa ja ulkona tulee kyllä käytetty aika paljonkin keittiä. Apua. Kuumaa keittiökamaa, vaikka ne ei ole niin kuumia. Siinä tulee mitään jäätelökone ja kyllä mä käytän keittiössä tosi useasti niin kaikkea niin kuin niitä lasteja ja kaikkea mitä siinä tulee, niin ihan okei sekin. Kaikki melkein ihan okei. Halveen lisäri. Tämä on. Taas te me kuulette varmaan, kun me menin katsomaan kammokamaa. Joo, halveen. Mä käytän sitä joskus Sims halveenissa. Mut ei kuitenkaan paras. Joo, nekin on niitä ensimmäisiä leffakamaa. Mahtavia verhoja. Ei mitään muuta sanottavaa. Ja okei. Romanttista pyytärhäkamaa. Jos mä sanon nää väärin, mä en jaksa kukaan mennä katsoa muuten ja niin edelleen. Romanttista pyytärhäkamaa, niin kyllä tulee käytetty aika useasti pihalla, ainakin ennen käytin. Ihan okei sekin. Ei mä haluin laittaa aina ihan okei. Okei, otetaan expansion väkin, niin miten näissä tulee huomattavia eroja, että tulee menemään näihin ja näihin ja näihin ja näihin ja näihin. Tän siis tähän ei tuu, missä on kaikki simfilisarit melkein. Kittejä puuttuu aika paljon, mut kuitenkin. Okei. Käydän ensin tämän sitten. Lastenhuonekamaa. Käytän lastenhuoneissa. Ja mulla aika usein on perheessä lapsia, niin että sukupuu jatkuu. Tulee käytetty. Tätä mä käytin ennen tosi paljon ja tämä lisäosa on. Oliko tää pihakamaa? Joo, pihakamaa. Ja hei, toi siis leffakamaa, niin se on leffailtakamaa. Ja joo, oli pakko mennä katsomaan. Lastenhuonekamaa oli toi lastenhuone. Lisäri, minkä mä kerrottisin, ja pihakamaa. Käytin tosi paljon ennen, että tuleeko nykyään käytetty, niin jos mä teen joku mummon mökin, niin kyllä sitä tulee käytetty, että se on mahtavaa. Kimppapuuhaa. Aika harvoin on asunut Windenburgissa tai käyttänyt sitä sisustustyyliä, mutta kyllä mä tykkään sille mökkisaarelle sisustaa, kun siinä on semmonen mökkisaari jostain kumman syystä. Joo. Ja tämä. Klassista luksuskamaa. Joka on julkaistu pihakamaan jälkeen. Klassista luksuskamaa. Lisäosa. Arvio on. Ei ok. Eikö siis ihan ok, mutta ei kuitenkaan paras. Mä en nyt muista, mitä siinä tuli. Että mä katon nopeaa. Jos te näette tän, niin ihan kivakin. Eli siis, sinne tuli ihan kivoja juttuja, mutta vähän, et ymmärrettävää, koska Sims oli kuitenkin. Hei, tuolla on toi kello, mä en oten. Se siirtyy ihan ok. Keilakama. Keilahalli. Fine. Mut ei oo tullut käytetty. Mut kuitenkin on kiva. Keilailukamaa. Mikä tää on? Onko tää joku fitness? Fitnesskamaa. Tätäkin on aika harvoin käytetty. Se menee niin keilakamaa lisäosin kaveriksi. Silleen, et musta on niinku silleen aika sama asia. Mut ei oo niin. Eli mä en vihaa näitä. Mut näin on niinku sellaisia parhaimpia, eli mä en käytän aika harvoin näitä lisäri, mitä tässä on. A, B, C. Ei se oo se lisäri nimi, mut mä vaan sanoin noin huivoksi. Eli taaperokamaa.
taaperokamaa. Joo, se on taaperokamaa. Taaperokamaa tuli aika samoihin aikoihin kuin taaperot tuli Simsiin. Taaperokamaakin tulee aika paljon käytetty, koska no, sekin on yksi niistä Simin elämänvaiheista. Pyykkipäiväkamaa. Vaikka en ole käyttänyt, niin silti se on paras. Mä tykkäsin pienenä tosta, koska mä tykkäsin pesukoneista tosi paljon. Ja olin aivan niin noissa, niin kuin Simsiin tuli tää. Joo. Se menee ehdottomasti tonne. Pyykkipäiväkamaa. Paras. Lemmikki, tämä lisäri. Tää on ehkä elämäni... Tai siis tää on hauska, joo. Tästä tulee kaikkea kerbielejä. Mä tykkään tästä. Mutta se olisi voinut tulla lemmikkielämää. Lemmikkilisäosan... Mikä lemmikkilisäosa? Expansion pack. Mä muistan aika useasti expansion packit, mut... Kissat ja koirat lisäosan mukana olisi voinut tulla... Että nämä olisi voinut olla sama lisäosa, niin kuin silleen nämä. Et se menee apua, kun se on kuitenkin ihan ok. Mut, se on mahtava. Kerbiilit on parhaita. Moschino oli aluksi sellainen, että mä ootin tätä. Mutta aika harvoin on tullut kyllä käytettyä, että... Moschino on kuitenkin ihan kiva. Et ikkunat on parhaita. Ja Moschino oli työssä jonkun asian kanssa. Mäkin muistan, että joo. Ei kun pääsen, okei. Eli Moschino... Pium. Koska ikkunat ja tavarat on parhaita. Pikkukotikamaa. Harvoin on tehnyt pikkukotia, mutta... Kyllä sitä tulee niinku niitä tavaroita käytettyä, aika kätevä. Pikkukotia mä tein yhteen vaiheeseen aivan sairaasti, että mun gallerian 2020 jutut on aina täynnä sitä ja joo. Neulontakamaa. Mun oikean elämän kauhu. Mä pelkään koulun neulontaa, koska mä en pärjää siinä, mä en osaa neuloa. Tai virkata. Joo. Eli neulontakamaa. Siinä on aika kivoja tavaroita taas, mutta aika harvoin, koska en oikeasti tykkää neuloa, niin Simiä laitan neuloon, mut kyllä se menee tänne ihan okei. Mikäs tämä lisäosa nyt oli? Mikä tää oli? Kummituskamaa. Yliluonnollista kamaa, eli uusin stuffback, josta on kuitenkin jo 2 vuotta, kun tää tuli. Et, vähän on stuffbackien kanssa ollut vähän niillä tyhjyttä. Mut se on ihan okei, okay, että kyllä mä pelasin sen läpi. Et mun joo, kaupunkielämä. Asuntien sisustaminen on tosi kivaa ja vähän niinku aika moni tykkää siitä. Mut harvoin asun kaupungissa, mut se on kuitenkin parhaimpi. Mut eikö se itse asiassa ole mahtavaa? Ei oo sellainen, että jos mä en omissa, niin pärjäs. Lemmikkielämä, mun jokaisessa perheessä on melkein lemmikkejä. Ja lemmikki, kisat ja koirat on ehkä parhaimmista simfilisareista, mitä mä oon ikinä tavannut. Niinku historiassa melkein. Et siinä niinku eläimet on vaan Simsissä niin kivoja. Vuodenajat. Jotenkin vaan on tottunut siihen, että Simsissä tulee talvi, mutta silloin se oli tosi harvinaista, kun tää tuli. Et mä itse ainakin pidin tosi paljon, voitko mainos mennä pois? Mä en nyt halua, että mä nää ei oo maksettuja edes nää mainokset, niin mä en nyt halua, että mä mainostan täällä, mut kuitenkin. Eli joo, vuodenajat on vaan niinku parhaimpia lisäreitä, että tulee tosi paljon käytetty, koska siinä siis periaatteessa pakosta vaihtuu vuodenaika, se on kiva. Itse mulla sitä just Sims-tallennuksessa niin lunta, että se on aika kiva. Kohtikuuluisuutta pelasin läpi. Ja siitä, jos on kauan, pelasin sen viime vuoden
tämän vuoden alussa kokonaan läpi uudelleen, eli olen Valkokankaan ikoni. Ja joo, Unelmasaari. Voi kuinka paljon mä voisin selittää siitä, kuinka hyvä se on. Eli Unelmasaari, niin maailma on tosi hieno ja kaikki puut ja kaikki on niin hienosti teksturoitu. Yliopistoelämää, oliko tän lisäosan nimi? Teinivuodet on vähän samanlainen ja joo. Eli apu. Mä en tiedä, mulla on allerginen joku reaktio taas täällä. Eli se menee, jos sen omistas, niin en pärjäis. Eikö se ole mahtava, koska siinä on kivoja tavaroja tosi paljon. Ekoelämää. Mä oon pelannut sen läpi. Ja mä en halua spoilaa, mitä sinne tapahtuu, että miltä se näyttää. Mä en muista tämän nimeä, koska mä en omista tätä Imuri-lisäri, joo, Imuri. Eli katsotaan nyt, mikä toi oli. Kaikki paketit, kamat paketit, expansion paketit. Miksi ne kitit on erikseen täällä? Eli kyseisen lisäosan... Eli pölypallerot pois, kit on tämä. Ja aika harvoin mä imuroin mun simejä ja mä suorastaan sydäntä särkee heittää ne pölypallerot imuriin, kun niissä ne elää jotenkin oudosti. Okei. Ihan okei. Keittiötavaroita käytän melkein joka talossa. Mutta ei kuitenkaan. Se on ihan ok. En omista. Okei, laitetaan nyt ne, mitä mä en omista. En omista. Onko se mitä muuta? En omista. Hetkonen. Jompikumpi näistä on yksi tavarakitti, minkä mä omistan. Apua, mun pitää katsoa äkkiä ikoni. Eli karnevaali vetimiä. Maksimaali. Eli tämä. Mä omistan sen. Okei. Ja se on ihan ok. Kotikeidas. Mä aika harvoin käytän näitä tavaroita, mutta ne on tosi mahtavia, että kasveja tulee käytetty, mutta joo, ihan okei. Rohealohtyyli on mahtava, aivan sikasiisteitä tavaroita. Ja kasvikit, yllätys. Ja tämä on kit nimeltään kukoistava koti. Ja tulee aika paljon käytettyjä. Rohealohtyyli oli viime kitti. Pikkuretkeläisiä. Sekin on tosi mahtavia tavaroita. Mä en tiedä mikä Simsissä on, että ne on tosi hyviä rakentaa. Juhlakamaa, jos oikein muistan. Oliko tämä paketit? Ilmaistavarat. Juhlatunnelmaa paketti. Okei, tää on ehkä mahtava, nimittäin tässä on niinku kivoja tavaroita, tulee aika paljon käytetty. Esimerkiksi jouluna ja normaalistikin laitan niitä koristevaloja sinne. Tää on aika uusi lisäosa. Häätarinoita. Lisäosa on kielletty Venäjällä. Ja tän tulo viivästy. Ja joo, aika harvoin tullut pelattu, mut kivoja tavaroita jälleen, joten ja joo, ihan okei. Tämä, ihmissusilisäri. Tää tuli niin vasta, eli oliko tää ihmissudet ja niiden olinpaikkoja? Ihmissudet vaan. Mä sanon. Tätä on aika vähän pelattu, mut kivoja tavaroita. Tää on vähän sellainen, että tää on niin uusi, että mä en oo pelannut tätä läpi. Eli se on vielä ihan ok, nimittäin mä en oo vielä kerännyt reittää sitä, kun se on niin uusi. Tää on niin uusi, että mä en osaa, mut... Tämänhetkisten tietojen mukaan se on mahtava. Okei, tässä on mun teinivuodet lisäosa. Mä aloitin pelasta eilen ja menen pelasta tämänkin jälkeen, mutta tässä on mun tierolista.
Eli vaikka te tykkäisitte tästä ja haluaisitte laittaa sen tähän, niin... okei, mut... Tässä on mun tiedollista tällä hetkellä, että tää on saatunut muuttua vähän, että mä tein tän aika silleen mietin, että niinku miten... Mut mitä mieltä olette tästä tiedollistasta? Ja jos te muutasitte jotain, niin painakaa peukkua ja painakaa siltikistä peukkua ja tilatkaa kanava. Mut ja käykää tilaa mun kakkoskanava Krisun klipit, jos ette vielä sitä ole tehnyt. Aika harva vielä tehnyt sen, mut mennään katsomaan mitä muut on tehnyt. Okei, täällä on heti ekana. Mä en nyt oikein ymmärrä, tai siis, joo. Me hyvin, kun katsotaan nyt näitä, että... Niinku siis... Häh? Joo, siis tää on varmaan tehty tosi mietteliästi, mut... Mikä, kuka sanoo, että teinivuodet on aivan kamala? Tai Strangerville me? No joo, tää on aika semmonen, mitä mulla on. Esim. Nämä, tämä. Joo. Mut siis täällä on nyt muitten. Mennään katsomaan näitäkin huvipäksi. Okei, tota... Joo. Siis mä ymmärrän aika hyvin. Mä mennään nyt julkaisemaan mun tier-listani. Eli tämä teille katsottavaksi. Okei. Okay. Hei, mä toivon, että te piditte. Ja me nähdään ensi videon parissa. Ja joo. Että mä tästä taidankin lähteä. Ja tää ei oo kiva varmaan katsoa teille tätä heijastumistakaan, mut... Tossa oli mun tiedonlista Sims-lisäreissä tällä hetkellä. Mä oon tehnyt sen, kun mä olin kipeä. Varmaan muistatte, joskus huhtikuussa tein viimeksi ja se oli vähän erilainen. Ja joo, sitä niinku aika muuttui. Ja siitä te näette, että mun kone on hyvä. Siinä on shaderita taustalla. Ja joo, mä nyt pilasin tän. Voi hitsi. Oottakaapas hetki.